Torneskin. Älä nyt. Helveti! Mitä? Kui sä menit siihen? Mä ajattelin, että mä oon just siinä ulkopuolella, tiiäks. Kesti jotenkin helvetin kauan ennen kuin se iski. Niin kesti. Niin oli. Ravu tippu alas. Helvetin reikä. Ota on sekundiperis. I don't mind if I do, I don't mind if I do. Ei mitään, mutta ravu tippuu alas. Jättäkää nyt Goblinillekin. Jotain! En mä et mitään. Mä otin tää. Ai, toinen snaphookki. Joo. Joo. Oi saatana, tuntuu hyvä. Ramu tippuu alas. Hei vi. Ja taas. Oisko se? Onks sä vittu? Mitä helvettiä? Ei jumala! Se on kikki. Onks sä Tää pistä tästä. Miten sä... Mitä tossa tapahtuu? Kuin sä... Siitä vaan. Ei se on. Ei jumalauta! Mä lähden ihan just Ravul menee ihan vittu Mä vaan. lähden ihan just vittu menee. Vaan tää peli ei nyt halua, että mä pelaan tätä. Ai